Nyt alkaa Ex-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Ex-Criminals. Isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Martti Stenbakka Pietarsaaresta. Kyllä. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Joo. Mites katso siellä Pelsolla, niin et sä varmaan samaan aikaan ollut kuin mun vanhin kaveri, joka kuoli tuossa pääsensä. Tämä Sainion Antti, hän oli siellä, hän pääsi joskus 52 siviiliin. Niin. Se on ollut pikkusen ennen mua. Tietysti. Vaimo tuossa varoitteli, että kun juot kolajuomaa, niin lähti sitten röyhtäisi ohjelmaa, tai heti tuo ensimmäinen. Heti teki näin. Niin, mennäänkö me sinne vähän? Minä vuosina sä sitten olit siellä? Mä olin 85, 86, 87. No niin, kova duuni pellolla. Joo, ja maatalossa oli. Ja keittiössä. Pellolla ja mettähommissa ja kun tuli oikein kylmä, niin mä menin tuota keittiölle töihin. Sain syy. No niin. No niin. Semmosta sinne pääsi. Se on sama, niin. Melkein samat vuodet ja kuviot kuin mullakin. Mulla oli vaan konnusuolla. Joo. Ollaanko saman ikäisiä? Mä oon 65 syntynyt. Mä oon 62. No niin. Sähän oot jo 60 herra. No, se on mennyt aikaa rientämään. Ei enää jaksa lusia. Ei. Kauan nyt väliä, että et ole käynyt. 92 viimeksi. No niin. Siitä on 30 vuotta. 30 vuotta. Joo. Silloin mä olin viimeksi käynyt Israelissa, nyt mennään kohta uudestaan. Joo. Miten ne meni siellä Pelsolla sitten, ne lumpiut sinne lattiaan? Että mikä se vei sinne synnin tuntoon ja Herran kohtaamiseen? Kyllähän se on selvä, että etsikkoaika oli aika voimakas siellä silloin, että mä kävin näissä kokouksissa, kun vankilalähetit pitää tilaisuuksia ja kävin niissä ja oli niin kuin tulisilla hiilillä, kun Jumala veti puoleensa ja synnin tunto ja etsikkoaika oli tosi voimakas siinä tilanteessa ja sitten vaan tuli yksi kerta selliin pari kaveria, jotka oli tullut siellä uskoon ja aikaisemmin todistivat paljon siellä ja ne heti kysyi multa suoran kysymyksen, että haluatko sanaa antaa elämäsi Jeesus? Kamaa? Mitä? Sanaa vai kamaa? Sanaa. Niin kysyi heti suoran kysymyksen ja mulla oli suora vastaus heille siihen heti, että haluan antaa elämäni Jeesukselle. No. Hiilet oli muuttaa. Ei, sut pakotettiin uskoon. Ei pakotettu. Ei ollut väsyttämistäkään. Niin, kyllä se oli Jumalan puolelta työtä. Joo. Mutta sä oot kuullut evankeliumia sitten jo lapsena, rippikoulut ja kaikki. Joo, kyllä. Perusnormaali elämä. Se on perusnormaali elämä, mitä jokainen varmasti elämässä matkan varrella saa nuorena jo kuulla, mutta eihän niistä ole otettu vaaria tietenkään. Että, ne on vaan jäänyt sinne jonnekin. Se Jumalan siemen ja sitten se lähtee kasvamaan. Että kiva, kun on saanut elää, että on ollut mahdollisuus kääntyä. Totta kai. Moni kun ei kerkeä, sitten joutuu. Mutta ei. Mitäs sä Pietarsaaressa nyt asustelet? Joo. Mistä päin sä kotoisin oot? Mä oon Evijärveltä kotoisin. Sieltä sellaisesta paikkaa kuin Inankylä. Siellä on sen paikka kuin Lempus. Mä oon sieltä lähtöisin. 74 vuonna muutin. Onko se Pohjanmaata? Mitä se on? Se on Pohjanmaata, joo. Pikkupoikana. Joo, pikkupoikana. 12 ikäisenä muutin Pietarsaareen sitten systerin luokse. Synnyinkö säkin ihan vauvana niin kuin minäkin? No kyllä, kai se on aika vauvana synnytty. Luultavasti. Harvoin sitä aikuisena syntyy, muuta kuin uudesti syntyy. Niin, se on se tärkeä. Joo, just. Kyllä. No onko siellä Pietarsaaressa mitään jääkiekkojoukkuetta? Siellä on Pietarsaaren Centers. Mutta eikö Vaasan Sportti ole kova, kun se on liikassa? On se kova. No. On se. On. Sitähän kaikki kannattaa. Mutta se ei oikein pärjätä, mutta kyllä mä vähän sen pikkusen tsemppaan. Mennään sinne Pelsolle vielä. Miten se lusiminen muuttui, kun alettiin elämä Jeesukselle? Kama jäi pois. En mä käyttänyt kamaa. Etkö? Kyllä. Ei. Oh. Et kyllä se pillereitä syönyt? Ei. Että oli niinku niistä kuitenkin sillä, että ei tarvinnut niihin. No alkoholia siviilissä joit kuitenkin. No sitähän meni, totta kai. Joku synti piti olla. Mutta niin kuin sanotaan, että kyllä siellä niinku, totta kai siihen tuli se rauha sydämeen, että mitä ei ollut löytänyt mistä. Niin, sellainen rauha, joka varrelee sydämen yli kaiken, niin kyllä. Jumala laski sen. Ja kun julistettiin synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja kevyt veressä, ollut. Niin mä sain kokea rauhan sydämessä. No. Että sellaisen rauhan, mitä ei ollut koskaan mistään löytänyt. Ei viinasta, ei ihmissuhteista, ei mistään muista asioista, vaan Jumala sen armossaan
antoi sen rauhan sydämeen ja se on kuitenkin kestänyt, vaikka päässä joskus myrskyä, niin se myrsky ei pääse enää sydämeen, koska Jeesus on sydämen valtaistumen Herrana. Minä vuonna tämä tapahtui? Tämä tapahtui kuule 86. Oho. Joo. 86 oli Argentiina, voitti silloin maailmanmestaruuden jalkapallossa. Maradona oli silloin. Joo. Se oli aika iso juttu, joo, mutta vielä suurempi juttu. Onhan tämä suurempi juttu. On tämä suurempi. Mutta tässä on niinku sekin, että sitten kun nämä tuomiot oli lusittu, mähän lähdin sieltä sitten tuonne Köyliön varavankilaan. Mä olin siellä lopputuomio ja muutamia kuukausia sitten tuomion lopusta. Ja siellä sitten lusittiin tuomiot, lopputuomio pois ja pääsin siviiliin ja liityin seurakuntayhteyteen, kävin kasteella, niin kuin Raamattu sanoo, että joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Mm. Eli kuuliaisuuden askel totta kai, ja rupesin palvelemaan seurakunnan keskellä ja rukoilemaan ja viemään evankeliumia eteenpäin, todistamaan. Mutta sitten mä olin valvomaton omassa elämässä ja tuliko lankeemus? Tuli sellainen lankeemus, että mä olin yhtäkkiä yksi mun vanhoista kavereista jälleen. No. Ja en valvonut omaa tilaa ja tuli 8 vuoden murheen mustat synkät pilvet omaan elämään. Ja sinä hetkenä, kun mä luovuin tietoisesti, sanoin Herralle, että mä jätän nämä kaikki asiat, niin Jumala sanoi mulle näin selvästi, että älä mene, että mä rakastan sua, mulla on paljon sulle anteeksiantamusta. Synti oli jo päässyt valtaan mun sydämeen ja oli todella valvomaton tilanteessa. Lähdin sitten ryyppyreissulle tuonne Tampereelle ja Ikaalisissa jouduin kovaan autokolariin ja lensin satasen vauhissa autosta pihalle. Ja Jumala sanoi mulle ennen sitä, ennen kuin mä lähdin tälle reissulle, että älä mene, että mä rakastan sua, että mä haluan antaa sun kaikki synnit anteeksi, mun veri riittää, Jeesuksen veri riittää. Mm. Mutta kuitenkin mä lähdin ja Jumala varotti, että saatana yrittää tappaa mut heti. Mm. Ja 4 tuntia tämän tapahtuman jälkeen mä juun siihen autokolariin ja menisin sinä kuolla. Mm. Ja auto lähti vesiliiroon ja mä olin kyyvissä siinä ja vastaan tulevan kaistalle ja törmäs vastaan tulevaan. Ja 140 oli ensin vauhti, kun se lähti se auto vesiliiroon ja 100 vauhti lensi ulos autosta. Muistatko mitään siitä lennosta? Mä en paljon muista siitä, mä olin shokkitilassa. Mä en ollut niinku tajuttomana, mä olin shokkitilassa ja tajusin vasta siellä ambulanssissa sitten, että kun oli kirkkaat valot katossa, että hei, mä oon hengissä. Sitten mä rupesin miettimään, onko mulla kaikki jäsenet tallella. Mm. Onko jalka pois, käsi pois tai jotain tällaista. Ja oli niin kova shokkitila ja siitä pikkuhiljaa selvisi ja huomasi, että kyllähän tässä on kaikki kondiksessa, mutta löin pääni aika pahasti sinne asfalttiin, kun lensi autosta ulos. Ja mulla oli tasapainohäiriö, että sellainen, olisiko ollut kuukausi pari, heitti aina jonnekin suuntaan ja sitten se rupesi tasaantumaan. Mutta 8 vuotta meni tuhlaajapoikana maailmassa ja taas vankilakierre ja mulla meni vankilakierre ja alkoi 82 ja päättyi 92, eli 10 vuoden aikana kerkisin muutaman vuoden istumaan. Mm. Että näitä mä olin 82 ekan kerran vankilassa. Joo. Että sieltä se lähti Nupiksesta, tuolta Keravalta lähti se ura ja siitä sitten se jatkuu. Kakolan taimitarha. Joo, se on Kakolan taimitarha, että murheellisia asioita, mutta kuitenkin Herra on kääntänyt kaiken voitoksi, että tänä päivänä saa olla uskossa Jeesukseen Kristukseen. Ja tosiaan mä olin 8 vuotta siellä tuhlaajapoikana ja 28. päivä 1.1.96 niin mä kuulin äänen, että olet tullut elämäsi T-risteykseen. Ja mun on valittava, että kumpaa Herraa mä haluan palvella. Mä olin aina rukoillut välillä silloin, kun mä olin tuolla maailmassa tuulajapoikana, että jos sä Herra annat mulle sen ja sen vastauksen, niin mä teen parannuksen elämässä ja otan Jeesus sut uudestaan, että saat pestä mut verelläs. Mutta aina kun mä sain vastauksen, niin mä sanoinkin Herra, että en mä pystykään. Synti sitoi niin voimakkaasti ja pimeys sitoi niin voimakkaasti, että vaikka mulla oli kaipuu takaisin, mä en pystynyt tekemään parannusta elämässä, hylkäämään sitä syntiä ja näin, mutta tosiaan, kun tuli tuo 28.1.96, niin mä kuulin tuon äänen, että olet tullut elämäsi T-risteykseen ja mä oon laittanut sun eteen elämä ja kuolema, siunauksen ja kirouksen. Valitse oikein, että sinä saat elää. Mm. Ja siitä se lähti sitten. Mä tein parannuksen elämässä ja sain kokea veren puhdistavan voiman. Ja Herra sanoi, että mulla on voima pitää sut tällä tiellä.
että vaikka mä oon heikko vaeltaja niin, ja varmasti epäonnistunut ja on epäonnistunut vieläkin, mutta kerralla Herra vapautti mut rikollisesta elämästä ja viinasta ja pikkuhiljaa kaverit, vanhat kaverit mut jäi pois ja Herra on antanut mulle parempaa. Mm. Että kuitenkin tänä päivänä saan kiittää Herraa Jeesusta siitä, mitä hän on tehnyt ja ei ole mitään muuta, niin kuin mikä mulle voisi antaa sitä rauhaa ja sitä iloa elämään muuta kuin Jeesus. Että mä tiedän, että mä oon ikuisuus matkalla. Kaikki me ollaan matkalla täällä, mutta jokainen on eri vaiheissa. Toisella on lyhyempi kotimatka kuin toisella, mutta päämäärän tulee olla sama. Taivaan kirkkaus ja ihanuus, jonka Jeesus on mennyt edeltä valmistamaan meille jokaiselle. Hän tulee pian noutaa omansa kotia. Ja mä haluan olla tuossa joukossa. Mä oon sanonut monta kertaa Herralle, että jos mulla on jotain syntiä sydämellä, älä ota silloin mua pois, vaan ota silloin pois, kun sun veri on pessy mun sydämen. Mm. Se on vakavista asioista, kun siitä on kysymys, missä me jokainen kerran ikuisuus vietetään. Ja mä haluan olla taivaan kirkkaudessa mukana kerran, että kallis veren ja rakkauden hinta on maksettu Golgatalla meistä jokaisesta. Ja ymmärrän sen kallisarvoisuuden, mitä se on, että niin kuin Raamattu sanoo, että lunastushinta on ylen kallis, se jää iäti suorittamatta, mutta Jeesus on maksanut sen kertakaikkisella maksulla ristillä. Mites vain pisara, toi, joo. Mites toi, kun sä olit siellä varavankilassa, niin yleisö ei varmaan tiedä, eikö se varavankila ole semmoinen, että kun siellä on näitä varavankeja, sitten jos jostain vankilasta loppuu vangit, niin sieltä haetaan sitten varavankeja varavankilasta, varsinaiseen vankilaan. Joo. Kyllähän siellä varmaan moni haluaisi sinne mutta niin se ei ihan niin käy kuitenkaan, että vähän pikkusen vapaammat olo kuitenkin oli köyliössä. Mennään Raamattuun. Joo. Mennään vaan. Sua kuunnellaan, tai kuunneltu tässä Laten kanssa, niin eihän tässä tule mikään muualleen kuin tuhlaaja poika Luukas 15. Kyllä, kyllä. Täällä sanotaan näin, Luukas että... Luukas oli lääkäri. Kyllä. Mutta kun kaikki hän oli tuhlannut, tuli kova nälkä koko siihen maahan, hän alkoi kärsiä puutetta. Hän meni ja yhtyi eräisen sen maan kansalaisen ja tämä lähetti hänet tiluksilleen kaitsemaan sikoja. Hän halusi täyttää vatsansa niillä palkohedelmillä, joita siat söivät, mutta niitäkään ei kukaan hänelle antanut. Niin hän meni itseensä ja sanoi, kuinka monella minun isäni palkkalaisella on yltäkyllin leipää, mutta minä kuolen täällä nälkään. Minä nousen ja menen isäni tyköön ja sanon hänelle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan sinun edessäsi. Amen. Onko tutut sanat? Mietitkö se usein? Joo, kyllä mä olen miettinyt monta kertaa ja lukenut tuon Raamatun paikan varmasti kymmeniä kertoja ainakin elämässäni. Ja se aina puhuttelee, kun ajatellaan, että se on Raamatus ainut paikka, missä isä juoksee vastaan. Silloin kiire, kun tuhlaaja poika palaa takaisin kotiin ja silloin se anteeksiantamus jo siellä mukana, kun se tulee. Joo. Ja se on valtava kertomus siitä, että kuinka ihmisellä on mahdollisuus uudistaa liitto Kristuksen kanssa. Tämä sai sormus. Näytäpä sitä sormusta nyt. Tämä sanotaan, että parhaat vaatteet, sulla on päällä lahjavainoisuus, kaadit niihin ja sulla on sormus sormessa. Sormus on. Näyttää olemaan. Molemmissa kävisi puppana vielä. Kyllä. Niin, kato, Jumalahan vaan odottaa, että... Niin. Ei hän oota mitään suorittamista meiltä. Hän vaan odottaa, että hän saisi meitä armahtaa ja antaa kaikki juuri meidän synnit anteeksi. Ja se tapahtuu ristin juurella, kun me otetaan Jeesus vastaan. Sitähän hän vaan odottaa. No, mitä sä lähetät vankilaan terveisiä? Tätä kuunnellaan. Nyt puhuu Pelson käynyt mies. Joo, Pelson käynyt mies todellakin. Ja tosiaan niin haluan lähettää sinne kaikille vangeille terveiset siitä, että Jumala kutsuu jokaista ja kallis hinta on maksettu ja olet rakkauden kohde, että anna elämä Jeesukselle ja älä siirrä sitä ratkaisua, koska jokainen kutsu ihmisen elämässä voi olla viimeinen. Niin. Ja sen takia hän rakastaa, niin kuin Raamattu sanoo, että eri toten tulee muistaa vangittuja. Eli Jeesus sanoo myöskin siellä 25. luvussa Matteuksen evankeliumin lopussa, että kun minä sairastin, te tulitte minun tyköni, kun minä olin vangittuna, te tulitte minua katsomaan. Eli kuinka tärkeä ja kallisarvoinen työ on tuo se, että vangeille saadaan vielä Jumalan sanaa ja sitä rakkauden sanomaa. Ei tuomion sanaa, vaan rakkauden sanomaa, armon sanomaa. Että mä kehotan kyllä jokaista, joka on tämän äänen kuulolla tällä hetkellä, että avaa sydämesi Jeesukselle ja sano, että Jeesus tuu minun sydämeen ja anna mun synnit anteeksi. Pese mut verelläsi. Kato noi AA-tä, NAT,
nehän on ihan hyviä systeemeitä ja ne joillakin toimii. Suunta on oikein. Mun suunta on oikein, mutta siellä puhutaan sitä KV:stä, korkeavasta voimasta. Joo. Kyllä se niin kuin näin on vaan, että Jeesus on ainoa todellinen lääke. Just tuossa juttelin, oliko nyt pari päivää sitten vai koska, niin kaverin kanssa, niin oli ollut melkein 5 vuotta kuivilla, kävi duunissa, hoiti asiat, ja, mutta se oli semmoista hampaa tirvessä, kato ilman Jeesusta. Nyt on 2 kuukautta taas vetänyt. On menossa katkolle. Onhan se hirveetä, että sitä sorrutaan sitten kuitenkin aina. Että miksei voi niin kuin ymmärtää, että Jeesus on ainoa tie, totuus ja elämä. Se on nöyry. Ja sitten saa niin kuin pysyvän rauhan. Joo. Ei tarvitse etsiä sitä enää mistään kamasta. Mutta Raamattu sanoo, että nöyrille hän antaa. Kyllä. Niin. Tässähän se just on, että hän halutaan pitää, vastaan. Että kyllä mä tämän alkoholismin haluan pois, mutta pitää muuten elämä oman elämäni. Mutta Jumalallahan se ei käy. Jeesus sanoo, että kadota nyt koko elämässä minun tähteni. Sitten tulee uutta. Ja kyllä se niin kuin itselläkin on se, että vankilas tuntuu, että se on vaikea nöyrtyä, kun ajatteli sitä, että mitäs nämä muut vangit täällä ajattelee, että tuli tällainen heti niin kuin ihmispaula, joka pistää esteen ihmiselle ja sillä lailla. Mutta sitten kuitenkin mä tulin siihen tulokseen, että eräänä päivänä, kun mä ylitän kuoleman virran, kukaan näistä ei ole mun rinnalla. Ei, on vain Jeesus. Niin ja viimeisellä tuomolla, jos ei ole asianajaja siellä, niin huonosti käy. Kyllä. Jeesus on se Niin kato, sieltä tulee koko sun elämä. Sitten todetaan, että sä oot syyllinen. Mutta sitten hyvässä tapauksessa Jeesus tulee sieltä sivuovesta sanoa, että minä olen tämän syytetyn asianajaja ja kakko on jo kärsitty, ettei muuta kuin peremmälle. Amen. On se valtavaa. Kyllä, se on niinku parasta, mitä ihminen voi niinku elämässä kokea, se, että saa kokea uudesti syntymisen ja vapauden, jonka vain Jeesus antaa. Muuta nimeä ei ole taivastella annettu, missä meidän tulee pelastumaan, se on Jeesus. Hän vain yksin pelastaa ja sen verran vielä tuo on tuhlaajapojan asiaa, missä sä luit tuosta äsken, että oma sydän oli sirpaleena ja palasina tässä maailmassa ja särjettynä ja haavoitettuna ja sain palata isän kotiin takaisin. Mä sain tuntea sen Jumalan rakkauden, kun hän tuli vastaan. Miltä se tuntui, kun tuli vastaan? Se tuntui, uudistuminen. Se tuntui tosi lämpöisettä sydämessä ja tunsi sen oikean rakkauden sydämessä, että on joku, joka välittää. Tuliko kyyneleitä paljon? Mikä se prosessi oli sitten se uudistumisen jälkeen, viikkoja? Tuliko se itkettyä ja sovittua asioita? Joo, totta kai siinä tulee niinku sovittua asioita ja tällainen. Ja totta kai se on siinä sitä omaa kasvua heti lähtee niinku uudestaan niinku tekemään sitä kasvua, minkä Jumala antaa ihmisen elämään. Että kyllä siinä niitä kipuvaiheita oli, niin kuin niitä on vieläkin totta kai tällä matkalla, kun kasvetaan, niin voittajat ja täydelliset on perillä. Että. Mutta kun ihmisen sydän saa ankkuroitua Jeesuksen rakkauteen, se kestää ajassa ja kestää ikuisuudessa. Että näin mä kyllä ainakin niin kuin kehotan jokaista, joka on kuulolla. Niin mites vankilassa on paljon tyyppejä, jotka on luopuneet uskosta? Mm. Ja sä niin kuin harhauduit kanssa. Mm. 8 vuodeksi. Niin kyllä, niin, mitä sä sanoisit näille niin sanotusti luopioille, ketkä luulevat vastoin totuutta, että he ei enää kelpaa Herralle? No Jumalan rakkauden kohteita ja isä vetää puoleensa ja kutsuu takaisin yhteyteensä. Että, niin se on saatanan valhe, ettei kelpaa. Se on saatanan suuri valhe, ettei ihminen kelpaa. Kallis hinta on maksettu ja Raamattu sanoo, että hän kateuteen asti halajaa meitä Jeesus. Tämä henkeä, minkä hän on päässyt meissä asumaan. Kyllä, ja se hyvä työ, jonka hän aloittaa, niin hän on voimallinen viemään päätökseen. Että me itse tehdään mutkat matkalla ja tavallaan mennään kauemmaksi, mutta Herra vetää rakkauden ja armon köysin takaisin puoleensa. Sä teet vankilatyötä, sä käyt Vaasan vankilassa. Terveisiä muuten Juha pastori. Joo, terveisiä Juha Haapaniemelle sinne. Onko siellä vielä sellityötä, saako tehdä? Ei saa enää, loppu harmi. Tämä kun koronahommat oli, niin siellä loppu nämä sellihommat. Ja. Se on hyvä, mäkin olen käynyt selleissä. Se oli ainut vissiin Suomessa se vankila vielä, missä sai tehdä, mutta enää ei saa tehdä. Ja siellä tulee aina uskoon porukka, kun käytetään. No tässähän voisi katsoa, ottaa nyt tekee jonkun pienen rikoksen, että pääsee sinne lusimaan, niin sitten tavallaan sisältä. Niin. Kohta se menee siihen, että kun evankeliumia julistaa, niin sinne vie. Niin vai menee. Mähän olen ennustanut tämän. En, että vankilaan ei joudu, mutta niin kuin, että tämä julistetaan tämä usko Jeesukseen niin mielisairaudeksi. Niin. Sä oot pimeä, kun sä et usko tommoseen, mikä ei näy. Niin. Sitten pannaan hulluja huoneelle ja pakkopaitaa.
Joo, mutta hieno homma, että se siellä, sut on ihan siunattu seurakunnassa siihen kyllä, työhön ja sä kyllä. pidät seurakunnassa kokouksia nykyään. Kyllä, joo, meillä on nyt kun rukouskokouksista vastuu nyt. Ja puolet kolehdista otat jo. Ei, ei, kato, ei, se oli tämä, mikä tämä nyt oli siellä, Juudas sieluja, niin ei passaa lähteä, kato, myymään omaa sielua, helvetti. Taas 8 vuoden. Niin. Mä olen THL, terveisin, sä keksin sen kertoisen jutun, että kun Sunti oli kerännyt kolehdin, niin se oli heittänyt rahat ilmaan ja sanoi, että ne mitkä putoo alas, mä pidän itse, mutta ne mitkä jää ylös, niin Jumala pitää. Joo. No. Okay. Joo. No. Ei, kyllähän se on totta, että kun Jumalan henki tulee ihmiseen, niin se haluaa täyteen totuuteen kaikissa. Kyllä. Ja yes. vapauteen kaikissa. Criminals, isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. No niin, näin on musiikit kuunneltu. Joo. Martti Stenbakka Pietarsaaresta, jatketaan. Ja korinttolaiskirjeet nousi nyt tässä esille tauon aikana. Mulle tuli tämmöinen Paavalin ensimmäinen kirja korinttolaisille.
luvusta yksi heti tuosta näin. Kun meillä oli tämä erittäin sivistynyt Halla-aho täällä, niin hän ei luonnehtunut itseään ateisiksi eikä muutenkaan, vaan uskonnottomaksi. Mm. Että hän niin kuin tämän periaatteen kaikki ymmärretään, mutta ei näe niin kuin Jumalaa sillä lailla. Niin sitten mulla tuli tänne hänestä mieleen tämmöinen sana kuin luvusta 1 ja 18. Sillä sana rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Onhan kirjoitettu, minä hävitän viisasten viisauden ja ymmärtäväisen ymmärryksen minä teen mitättömäksi. Missä ovat viisaat, missä kirjanoppineet, missä tämän maailman älyniekat? Eikö Jumala ole tehnyt maailman viisautta hullutukseksi? Sillä kun Jumalan viisaudesta maailma ei oppinut viisauden avulla tuntemaan Jumalaa, niin Jumala näki hyväksi saarnauttamansa hullutuksen kautta pelastaa ne, jotka uskovat. Uskovat. Aamen. Siinä niin, eli uskovat pelastuu. Amen. Sydämme uskoo. Niin. Ei järjen päätelmä. Monihan yrittää siellä niin, järjellä tarkoittaa. Monihan sanoo, tai se on sanotakin, että aloitti hengissä ja hengessä ja päätti Helsingissä. Joo. Ja mennään yliopistoon ja tullaan liian viisaiksi. Mikä se oli se Martin? Joo, Martin halusi tämän näin tästä Paavalin toinen kirje korintolaisille 5:17. Joo, ja siitä eteenpäin. Siis jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se, mikä on vanha, on kadonnut, katso, uusi on sijaan tullut. Mutta kaikki on Jumalasta, joka on sovittanut meidät itsensä kanssa Kristuksen kautta ja antanut meille sovituksen viran. Sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa eikä lukenut heille heidän rikkomuksia. Hän uskoi meille sovituksen sanan. Kristuksen puolesta me siis olemme lähettiläinä ja Jumala kehoittaa meidän kauttamme. Me pyydämme Kristuksen puolesta, antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Sen, joka ei synnistä tiennyt, hän meidän tähtemme teki synniksi, että me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Aamen. Amen. Valtava sana. Sä oot tehnyt Suomessa erikoista työtä, tätä ei moni tiedä, tänään radiossa paljastetaan se. Sä oot tietokoneen kautta pitänyt vuosia tämmöistä Paltalk-rukoushuonetta. Joo. Ja mä olin itse siinä, voin nyt paljastaa, että jotain kautta sain tietää, että sä pidät. Ja mä kotona sitten laitoin mikrofonia ja latasin tämän Paltalkin. Ja siellä saan ekan kerran muuten puhua mikkiä, että kiitos, nyt puhutaan. Noniin. Sitten tänään tässä, mä oon kutsunut sut siihen ja sä kutsut aikanaan mun Paltalkin, että ollaanko se nyt sujuttu? Ollaan sujuttu, joo. No, kiitos siitä. Ja tästä, saatko tästä mitään? Kyllä, saat, kyllä. Saat, totta kai. Mikä mun osuus oli? Sä oot kans mukana tässä. Joo. Okei, mutta... Se pääsi siivellä. Siivellä, Herran niin aina. Niin kuin aina. Ja Vilkkivuori. Joo. Joo. Mutta nyt hei, kerropa, se on valtava työmuoto ollut ja joo, miten se lähti ja paljon siinä oli väkeä lopulta? Se oli sellainen homma, että kerran olin kokouksessa seurakunnassa ja sitten yksi romanimies tuli sanomaan mulle, että tiedätkö, että netissä on sellaiset rukoushuoneet, että ne on niin kuin tällaisia virtuaalihuoneita ja sinne pystyy kokoontumaan ja pystyy julistamaan siellä livenä ja väki kuulee ja pystyy ottaa mikkiä ja näin poispäin ja mä sitä, ei se varmaan kuulostaa mulle vähän oudolta, että en mä opi sellaisia hommia, mutta saattaa tuu hänen luokse katsomaan sitä hommaa. Ja, no mä menin sitten käymään hänen kotonaan ja se laittoi sen auki ja siinä vahaikaa kuunteli, niin mulle tuli siinä idea itselle, että hei, että mä haluan kans olla tällaisessa mukana. Se niin kuin syttyi siinä heti ja no sit se tuli mun kotiin ja laittoi mulle tietokoneelle sen Paltalkin ja sit se laittoi paperille ylös, että mitä mun pitää tehdä ja mistä pitää painaa ja kaikki ihan siis... Ihan alusta alkaen ja siinä opetti mua sitten siihen hommaan ja pikkuhiljaa opi sitä hommaa ja sitten me perustettiin sellainen huone kuin Jumalan ikuisen sanan totuus- ja rukoushuone. Ja se lähti muutamasta rukoilijasta, olisiko meitä ollut 3-4 rukoilijaa siinä ja saattoi 5 käydä illan aikana huoneessa, mutta jatkettiin vaan rukousta, että Herra, sinä olet voimallinen tämänkin työmuodon siunaamaan ja avaamaan niin, että se saa kantaa hedelmää Jumalan valtakunnan työlle. Ja sitten se rupesi siitä kasvamaan, saattoi olla 10 vaajan päästä huoneessa ja sitten vaan jatkettiin rukousta. Ihmisiä tuli sinne, rupesi tulemaan ihmisiä uskoon ja parani sairaita rukouksen avulla ja sitten rupesi olemaan 20 huoneessa, juttu rupesi leviämään ja meni kuin puskaradiossa eteenpäin. Ja
Sitten rupesi olemaan 30, rupesi olemaan 50 konetta huoneessa ja pikkuhiljaa rupesi olemaan 100 konetta huoneessa. Ja niiden koneiden takana saattoi olla 5-20 henkilöä, että oli isoja perheitä. Ja ulkomaita myöten. Joo, ja ulkomaita myöten. Ruotsista oli näitä romaneja. Joo, Ruotsista oli paljon. Paljon ja tuota, sitten rupesi olemaan yli 200 konetta jo ja huoneessa, että siellä kävi tosi paljon niin kuin väkeä ja paljon tuli ihmisiä uskoon ja neuvottiin menemään paikallisseurakuntaan ja kasteelle ja tekemään täyttä totta elämässä ja, tuota, ja näin se Jumalan työ meni eteenpäin. Me tehtiin sitä yli 10 vuotta. Siis vei kaiken ajan, kun mä muistan, mutta se oli aika rasittunut. Ja aseen poliisilaitokselle. Niin. Ja väsynyt sä olit siihen, että sehän et muuta tehnyt, kun istuit koneella. Joo, se rupesi olemaan 8 tunnin päiviä tietokoneella istua niin tuota, ja puhua siellä ja tuoda Jumalan sanaa esille ja tällainen. Niin tuota, se oli hieno. Ja kantaa aihe. Rukousaiheita. Eikä se herra on tarkoittanut, että näen nyt tätä kaveri näillä hommilla. Joo ei, mutta se oli, kato, se oli niin, kato, kun se on ensin rakkauden tulipala ihmisessä, niin kyllä se ensin rakkaudesta haluaa tehdä sitä Jumalan työtä. Mä en ole kertonut vielä kellekään, mä oon ollut 15 vuotta kohta uskossa. No niin, kiitos herralle. Kukaan ei tiedä. Joo, kiitos herralle, että kyllä joku tietää. Kyllä herra pitäisi tietää se tuolla ylhäällä, jos sanot, että ei kukaan tiedä, niin ylhäällä tiedetä. Näin se menee, mutta tosiaan niin tuo oli sellainen siunattu työmuoto, joka kantoi paljon hedelmää Jumalan valtakunnan työlle. Siellä on ihan vanhemmisto veljeä tänä joo, päivänä siellä, joo, seurakunnassa, on, on. Joka on tullut uskoon. Joo, on, joo, ja vastuuhenkilöinä on ympäriinsä, ja näin Jumala on kasvattanut sieltä sitten valtakuntansa työhön väkeä. Että tuota, vieläkö meinaat joskus avata, vai onko tämä niin kuin herralta kysymys? No kyllä herralle annettu tämä kysymys. On käynyt ajatuksissa, mutta kun se vie kaiken ajan, niin, niin. Kyllä mä mieluummin face to face niin suoraan haluan kohdata. Niin sä haluat siellä Vaasassa käydä välillä. Joo, ja kyllä kuitenkin Jumalan työtä on paljon, kotikokouksia on nykyään, ja seurakunnassa on vastuuta, ja sillä lailla, että tuota, se on paljon niin kuin parempi, kun on näin niin kuin kohtaa suoraan. Livenä. Mutta hei, kova juttu tapahtui sun elämässä, kun vaimo sairastui hyvin vakavasti ja kuihtui syövästä. Joo. Sängyn pohjalla. Kerropa, mitä Jeesus teki. Se oli 2009, kun hän sairastui syöpään ja tuota, se meni tosi huonoon kuntoon ja kävi 35 kertaa, otti sädehoitoja ja stytostaattia päälle ja se meni niin huonoon kuntoon, että tuota, se oli enää letkujen varassa ja yksityishuoneessa sairaalassa ja tuota, päivä päivältä näytti siltä, että elämä valuu pois tässä ajassa ja hänellä on kuitenkin asiat Herran kanssa kunnossa, niin tuota, että hän pääsee niin kuin taivaan kotiin ja näin ja tuota, totta kai se tuntui pahalta, kun sä käyt katsomassa läheistä ja sillä omaista ja vaimoa siellä sairaalassa, niin tuntui tosi pahalta, kun sä näet sen omilla silmillä sen tilanteen, että se menee vaan niin kuin koko ajan niin kuin tiimalasissa hiekka, että kohta menee viimeiset pisarat ja tällä. Ja tuota, sitten mä tulin yksi kerta sieltä sairaalasta hyvin murheellisella mielellä kotiin ja avasin tuon Skypen sieltä. Ja sitten tuota, niin sellainen kuin Tuomo Kulpakko Ruotsista Sövdestä, tuota Marjestadin läheltä, niin se on siellä työntekijänä seurakunnassa, niin se sattui olemaan siinä. Niin otin hänen yhteyttä ja juteltiin. Hän kysyi heti, että miten on tilanne. Mä sanoin, että se on niin huono tilanne, että jos ei Jumala puutu, niin se on nyt menoa. Ei ollut mitään muuta kuin luut ja nahka vaan. Ihan meni pois pelistä ja tuota, ei tuntenut enää omaisia ja puhekyvy menetti ja osaksi näkökyky meni ja kaikki. Et se oli todella raju juttu. Mutta siinä mä Tuomo Kulpakon kanssa sitten tuota, rukoilin sitä ja me vedottiin Jumalan sanaan. Matteus 18:19 sanoo näin, että mitä kaksi sopii keskenään ja anoo sitä minulta, niin he saavat sen. Ja me vedottiin tähän Raamatun paikkaan, että Herra, nyt on sellainen tilanne, että tässä ei kukaan ihminen enää voi mitään, että sinä vielä voit kääntää tämän tilanteen. Ja rukoiltiin siinä sitä ja pyydettiin Herralta, että Jeesus kääntää tämän tilanteen ja näyttää voimansa siinä ja ojentaa parantavan käden. Ja mä olin just muutama tunti aikaisemmin käynyt sairaalassa katsomassa ja näytti todella lohduttomalta tilanne. Ja mä menin uudestaan katsomaan, niin heti kun mä aukasin oven, niin mä näin, että elämä on palautunut. Siitä alkoi kuntoutus ja 4 kuukaudessa katosi pahalaatuneen syöpähnestä. Että se on yksi Jumalan voima ja armoteko sillä, että kun ajatellaan, että ihminen saa palata vielä. Ja hän kävi rajan toisella puolen, hän sai nähdä siellä, mitä on taivaassa, mitä on paratiisissa. Ja hän sai nähdä oma isänsä, joka tuli 2 viikkoa ennen kuolemaa, tuli uskoon, niin hän sai nähdä sen siellä terveen. Katsotaan, mitä tässä on niin kuin
3.8 käännös evankeliumi Matteuksen mukaan 21.22 jae sanoo. Ja kaiken, mitä te anotte rukouksessa uskoen, te saatte. Amen. Tämä on aika kova heitto Jeesukselta. Kyllä. Että tietenkin tämä edellyttää, että se on Jumalan mielen mukainen, mutta kuitenkin, joo, että... Kyllä. Ja tuossa oli varmaan oikea asia, joo, ja muuta. Mulla tulee aina mieleen, että miten se Herra on sitten sallinut tuommoiset sairaudet, mutta onhan se ennenkin katunut asioitaan tämä Jumala, että... Mm. Kuitenkin kuului ihmisen alun perin ja sitten hävittiin vedenpaisumuksella ja näin. Että, mutta kyllä Jumala on kaikki valtias, kaikki tietävä. Ei se, mullakin on sattunut, että ei itselle mitään. Mun syöpä leikattiin pois, mutta kaverilla oli edennyt. Oliko se nyt maksa vai mun vai? Maksa taisi olla, niin oli mennyt kuolemantuomiota kuuntelemaan. Ja me rukoiltiin ja ne poistui ne kasvaimet. Eikö ole ihmeellistä? Niin. Joo. Ja. On se ollut teillekin niin kuin semmoinen varmaan niin kuin valtava ilo ja riemu. Joo, siitä. Mutta kyllä se oli niin kuin, se niin kuin hetki oli varmasti mun kasvulle niin kuin sillä, että vahvistus ja tuska ja ahdistuksen kautta meillä on päässyt kaikkein pyhimpään, sanoo Raamattu, eli läpi taivasten valtakuntaan, sanoo Raamattu siellä apostoleiden teossa, että se oli mulle kasvua ja musta karsittiin pois asioita, varmasti sellaista, niitä särmiä, mitä sen kovan tuska ja ahdistuksen hetkellä, niin Jumala karsi niitä asioita ja on kasvattanut taivasta varten ja toinen toisiamme varten, että ne on ollut kovia juttuja nämä. Ja tänä päivänä mä saan kiittää Jumalaa, että Herra on kuullut rukoukset ja vastannut ja itsekin on saanut parantua. Mä käytin silloin aikoina, mä oon kanssa kilpailu vähän voimannostossa ja käytin sellaisia hormoneita ja mulla meni maksa ja mulla oli pari vuotta hirvittävää polte maksassa. Rukouskokouksessa mä kuulin ääni, kun Herra sanoi näin, että mä parannan sut, mutta älä tee koskaan enää. Ja siitä lähti siihen kaikki loppu, pois. Joo. Siihen loppu. Paljon oli paras yhteistulos? 665. Ihan hyvä. Joo. Mä oon tehnyt 650 nuorena. Joo, voitat vähän. Mutta sekin on niin sen, sellaista aikaa tietysti, että kaikki nuo katoavaisia, ne ei saisi mennä. Niin kuin Jumala varotti mua siinä, mulla meni selkä ja olokapäät, mulla niin kuin tulokset meni sen takia, mä jouduin lopettamaan. Että vasta oli niin kuin menossa ylöspäin asioissa, mutta niin mulla, Jumala pysäytti sen. Mulla meni selkä, mä menin kylmiltään vetelemään maasta, saan 60, aloitin vasta maastavedot ja näin. Ja ulkoa olin tullut kylmästä, niin siinä kävi niin, että selkä meni ja... Sitten meni jälkeenpäin, meni olokapää ja näin Jumala karsi pois kaikki tuollaiset. Missä toi naama meni? No, se on, en tiedä. Kuupalaisia on taas Suomessa liikenteessä. Joo, että Herrahan on... Tämä oli huumoria, älä rupea selittää nyt. Joo, että kyllä Herralla on aina konstit kaikkea, että näin se menee. Että on se kyllä ihmeellisiä asioita. Joo. Mitä muut sulla on sydämellä kuulijoille tänään? Jumala on tehnyt valtavia ihmeitä sun ja vaimosi elämässä. No, se ainakin se, että kun sä kuulet Jumalan äänen, niin älä paaduta sydäntäsi. Että sä paadut. Mä oon paaduttanut joskus. Eikö sun kauheeta? On se. Joo, mutta niin, se on, arvaa, se... ettei paatumus mene liian pitkälle. Joo, se on, ettei ole paluuta. Joo, näin sana sanoo. Joo. Mutta kuitenkin, niin kuin sanotaan, että kun ihminen kuulee sen Jumalan kutsun, niin se voi olla viimeinen kerta. Mä oon nähnyt monia ihmisiä, joilla Herra on kehottanut todistamaan, sen jälkeen on kuollut. Älä. Mulla on monta todella sellaista tapausta. Yksikin oli sellainen homma, että Herra kehottaa. Kannata todistaa. Kannattaa todistaa, koska se on kutsu Jumalan taivasta, että jos ei ihminen käänny, niin ei voi sanoa kerran ihminen Jumalan valtaistuu edestä, että en ole kuullut. Kaikki tuodaan Jumalan eteen eränä päivänä ne tilanteet, missä on ihmistä kutsuttu. Ja silloin, kun Herra kehotti menemään eräälle alueelle, niin siellä oli mies, joka... Oli kaljakassien kanssa ja mä sanoin sille miehelle, että tee parannus elämässäsi ja juteltiin ja sanoi, hän tekee sitten, kun hän on juonut kaikkia sen jälkeen. Meni 15 minuuttia, niin mies kuoli. Sitten oli toinen tapaus sellainen, että yksi aamu soi puhelin ja yksi mies sanoi siitä, että tuu auttaa hänessä autoa käyntiin. Herra sanoi mulle heti, että sille pitää todistaa. Ja mä en ymmärtänyt, miten lähellä on senkin päivät. Terve mies oli. Niin mä menin sinne, mä löysin heti autosta vielä ja sai auton käyntiin. Mä sanoin, että Jeesus kutsuu sua, tee parannus, ota Jeesus vastaan. 5 tuntia meni, niin mies tippui poloville ja veri tuli suusta ja kuoli sairaan. Ei, ei. Joo. Ja yksi kaveri sitten, sellainen vanha kaveri, niin mä sanoin sille, että mä näin sen kaupungilla, niin mä sanoin, että tuu kyyti, että mulla on vähän asiaa sulle.
No se tuli kyytiin. Mä sanoin, että kuule, anna elämä Jeesukselle, että sä et tiedä huomisesta. Että anna nyt elämä Jeesukselle, että Jumala kutsuu sua. Tänään on pelastuksen päivä, on otollinen aika, on armon päivä, sanoo Raamattu. Ja hän sanoi, että joo, hän tulee joskus kokouksiin, että hän haluaa varmasti, mutta ei vielä. 2 viikkoa meni, niin mies astui katukivan reunaa, kaatui taaksepäin, löi päässä ja verisuoni katkesi päästä. Ja siinä oli pelisele. Että kyllä se on, kun Jumala kutsuu ihmistä, se on todella tosissaan meidän kanssa. Kato, mä olin tuolla puhumassa yhdessä paikassa ja silloin yhdessä seurakunnassa sinne tuli kylän nuoria, tuli aika paljon katselemaan tämmöistä äijää. Ja sitten nuoret ei tietänyt, mitä tarkoittaa sana vääjäämätön. Mä en tiedä, miten nuoriso nykyään puhuu. Siis saletti tai ne. Ei vitti puhua sitten. Niin, mutta vääjäämätön. Kato, kun tämä on vääjäämätön, mitä mä luen täältä nyt seuraavaksi, tämä liittyy tähän asiaan. Filippiläiskirje, ei kirje filistialaisille, vaan Paavalin kirje filippiläisille. Joku oli sanonut kerran, että filistialaisen kirje. Luku 2, jakeesta 5. Olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli, joka ei, vaikka hänellä olikin Jumalan muoto, katsonut saaliiksensa olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsensä ja otti orjan muodon, tuli ihmisten kaltaiseksi ja hänet havaittiin olennaltaan sellaiseksi kuin ihminen. Hän nöyryytti itsensä ja oli kuuleinen kuolemaan asti, hamaan ristin kuolemaan asti. Sen tähden onkin Jumala hänet korkealle korottanut ja antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeammana. Niin, että kaikkien polvien pitää Jeesuksen nimen notkistuman, sekä niiden, jotka taivaissa ovat, että niiden, jotka maan päällä ovat, ja niiden, jotka maan alla ovat, ja jokaisen kielen pitää tunnustaman Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herra. Tämä on niin kuin vääjäämätön lopputulos. Niin miksi ängetä vastaan koko ajan, kun tälleen tulee kuitenkin käymään? Viimeisellä tuomiolla me kaikki joudutaan polvistumaan Herra edessä. Sitten on enää vaan kyse siitä, että ootko tunnustanut aikaisemmin vai et? Joo, se on näin, että kuitenkin jokainen joutuu eräänä päivänä tunnustamaan, mutta kuoleman jälkeen se on myöhäistä. Niin, voi enää vaihtaa sitten mielipiteen. Ei vaihdeta. Hei, se on tappara tai ilves. Niin. Mutta sä oot siellä paljon, että rukoilit sairaisten puolesta. Nyt annetaan sulle mahdollisuus siis rukoilla kaikkien kuulijan puolesta, että siellä ihmiset paranisi. Rukoille ihmisten puolesta. Joo, kiitos Herra siitä, että Herra, sinä Herra näet kuulijoiden keskellä, Herra, sairaita. Amen. Herra, on monenlaista sairautta, on sydänsairaita, on monenlaista tuskaa, on monenlaista ahdistusta, Herra. On yksinäisyyttä, on surua ihmisillä, Herra. Mutta sä näet erityisesti sydänsairaat. Jeesus, Joo. Laske tuo verihaavoitettu käsi sydänsairaatte ylle Joo. tässä ja nyt. Pään alueen sairaudet, Jeesuksen nimessä ja veressä, oot voimallinen parantamaan. Kaikki nämä verisuonitaudit, Jeesuksen nimessä, me julistetaan voittoa, Herra, siellä, jotka on kuulijoiden keskellä, Herra, niin sinä, Herra, teet ihmeitä vielä tänäänkin, Jeesus. Me kiitetään, että verihaavojen voima on suurempi kuin yksikään sairaus. Kiitos, Herra, siitä, että sinä itse kehotit, että menkää ja parantakaa sairaita, herättäkää kuolleita, julistakaa, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Amen. Kiitos, Herra, siitä, että kosketa tällä hetkellä juuri kaikkia, joilla on jonkinlainen sairaus, Herra. Amen. Kosketa jalkasairaita, selkäsairaita, munuaissairaita. Jeesus, me julistetaan voittoa ja julistetaan terveyttä näiden ihmisten elämää, jolla on jotakin vaivaa tai ahdistusta siellä. Kiitos, sinä viet täydelliseen voittoon ja se viet täydelliseen vapauteen jokaisen, koska verihaavojen voima on voimakasta tänäänkin yhtä samalla lailla voimallista kuin 2000 vuotta sitten, koska Herra, sinä et ole muuttunut, sinä olet eilen, tänään ja iankaikkisesti sama, Herra. Ja siunaa niitä, jotka on, Herra, tien puoleen jäänyt, Herra. Anna tuhlaa ja poikia ja tyttärien tulla takaisin Kolkatan kotitielle. Anna heidän kokea, että heitä rakastetaan ja heitä kutsutaan takaisin. Jeesus, me julistetaan tänään voittoon tässä hetkessä, Herra, ja uudista, Herra, oikein, Herra, kansasi, Herra, koko tämän Suomen kansa. Me julistetaan voittoa, että tämä jumalattomuus ja nämä antikristilliset henget murtuu tämän kansan elämästä, ja me julistetaan myös tuonne hallitukseen, esivaltaan, presidenttiin, eduskuntaan voittoa Jeesuksen nimessä, että kaikki se, mikä ei kuulu sinne, murtuu Jeesuksen nimessä, ja anna sellainen hallitus, joka tekee Jumalan mielenmukaiset lait ja säädökset niin, että, Herra, tämä kansa saa kokea Jumalan siunauksia. Herra, me halutaan siunata presidenttiä ja kaikki jokaista.
tässä, Herra, tässä hetkessä, Isä, Jeesuksen nimessä. Kosketa väkevästi ja kosketa voimallisesti ja anna armon aikaa vielä, Herra. Pelasta sieluja, Isä, Jeesuksen nimessä, koska uskon päämäärä on sielujen pelastus Jeesuksen veren kautta. Kiitosta veressä ja ristissä on valtavaa katoamaton voima tänäänkin. Auta niin, että monien sydämet saa ankkuroitua sinun kuolemattomaan rakkauteen, Jeesus. Kiitos, mitä sinä teet. Siunaa sinun työllesi menestys, Isä, kaikkialla, missä julistetaan Jeesusta Kristusta, että hän on Herra. Amen. Amen. Ja sinä, joka haluat tänään antaa elämäsi Jeesukselle, syntyä uudesti ylhäältä tai uudistaa sen tuhlaajapojan matkaliiton, niin tänään Herra sano perässä. Jeesus, tässä minä olen. Anna anteeksi minun syntini, puhdista verelläsi, ota sinun omaksesi, anna mulle uusi sormus sormeen ja uudet vaatteet ja kengät ja Herra, tee kaikki uusiksi. Aamen. Ja Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen veressä saa julistaa sinun, joka rukoilit tämän perässä sinun syntisi anteeksi. Saat kokea ilon, rauhan ja rakkauden ja tulla isän syliin. Aamen. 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 Oliko Latella tai Martilla vielä tähän jo loppuun jotain? Totisesti minä sanon teille. Aamen. Lähetä palautetta X-Criminals-ohjelmasta WhatsApp-numeroon 044 70 44 700. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.